Jaha. Nyt pitää saada porukka juoksemaan. Aivan velttoilua. Nyt pitää laada porukka kiinni ja tapahtumaan. Mistäs nyt on kysymys? Nekö ei liiku? No eihän ne tajua yhtään mitään. Eikä. Minä annan käskyjä eikä jengi vaan jää tupetsin enää kaivamaan. Mitään ei tapahdu. No kuka siis teidän firmasta tajuaa? Minä? Sinä? Niin. No oot sä yhtään tätä tajuntaa jakanut niin kuin muiden kanssa? No eihän ne paukapäät mitään opi. Voi jestas. Mä oon kertonut monta kertaa, näin teette, niin hyvä tulee. Kuule hei. Nyt. Haluaisitko korjata tämän tilanteen? No totta kai, vauhtia siihen porukkaan. No niin, vauhtia just tarvitaan siihen porukkaan. Katos näin. Aloitetaan näin. Otetaan lasit pois. Tulee vähän niin kuin ihminen esiin täältä pomon kuoren alta. Mitä? Otetaan täältä nyt yksi duunari. Kato. Ei sitä tarvit tänne. Kyllä, nyt kokeillaan. Jos... Tässä sinäkin täällä teet. No. Just ton takia ne ei muuta kuin juoksee pakoon sua korkeintaan. Nyt muutat. Niin. Niin. Et sä vaimollekaan uskalla tollain puhua. No en todellakaan. No et todellakaan. Nyt otat sellaisen tyylin, että kysyt et vähän, että mitä sille kuuluu ja mitä se ajattelee ja miten ne duunit menee ja mitä sen mielestä tässä pitäisi nyt tehdä, että päästään eteenpäin. Kokeile. Toihan on siellä. Kokeile. Mitä kuuluu? Pelottaa. No ihan jees, ei mitään ihmeempää. No miten menee? No siis on meillä vähän ongelmia tämän meidän tiimin kanssa. Mikä sitten oli? No sit kysyt, että no mitä pitäisi tehdä? Mitä pitäisi tehdä? Onko sun No. ideoita? Mitä pitäisi tehdä? No me ollaan Mun mielestä sun kyllä pitäisi nyt... Ei, älä nyt rupea taas uhoamaan. me ollaan kavereiden kanssa juteltu siis sitä, että kannattaisi varmaan jotenkin niinku organisoida vähän uudestaan tää koko juttu. Et meitä on liikaa siinä tekemässä niitä juttuja, meillä menee rahaa hukkaan. Tuo on hyvä idea. Siis me säästetään! Mistä sä tommosen keksit? No en mä tiedä, kukaan ei ole tullut kysymään. Tylsä istua siellä. Mitä sieltä kysyykin? Pitää! Sä et muuten tiedä No tästä nyt oikeesti heti mitään. kertonut! Mä voin kertoa sulle paljon enemmänkin, jos haluat. No niin. Ei kun hyvää jatkoa. Kiitos! Mennään tonne vähän juttelemaan lisää.